Ja moi! Mä oon täällä Ilves ihan niinku sellainen uusi, mut siellä mulla on kavereitten kanava, mut mä en oo hirveesti niissä. Tämän kanavan nimi on, kai tiedätte, Maiju Papai. Ja mä kertoisin itsestäni, koska mä oon uusi. Ja sit mun nimi on Helena. Mä tykkään eläimistä ja pehmeäleluista. Meillä on koira. Sen nimi on Lola, se on tosi ihana. Ja mä en oo sit semmonen, joka värjää hiuksia silloin. Mä oon ihan tavallinen sellainen tyttö. Ja mä en usko, että mulle tulee hirveesti tilaajia, koska mä en oo semmonen pieni tai semmonen. Koska niin, mut saa nähdä. Tuleeks tilaajia. Ai niin. Ja sitten mulla on niinku siellä siinä Instas on niinku sitten Instassa on sitten jotain 23 seuraajaa, niin jos joku haluu seuraa mua, niin mun Instan nimi on Elämä Mirel, kaikki yhteen. Elämä Mirel, eli kaikki yhteen. Ja sitten mä rakastan teiltä, mä rakastan jos joku seuraa, vaikka siinä mä tiedän, tykätään.